sen striimit sinne vai onko väärät striimiavaimet pelissä? Ei, kyllä se toimii. Ujuk. Kuvatulle. No niin, ja kiitokset vaan tosiaan Kuhakorillalle Star Warsseista ja siirrytään vähän toisenlaiseen. Pelivuorossa tosiaan sellainen henkilö, jonka nimen jälkimmäinen osuus on jostain syystä todella hankala lausua joillekin. En tiedä mikä siinä on. Se on Leijona Ervasti, ei Eversti tai Efrasti tai mikä. Mutta joo, siitä päästy yli, niin aloitella. Ja sanokaa tosiaan, jos peliääniä tai muuta ääniä tarvii säätää. Mikrofonia mä voin... Ehkä alaspäin säätää, mutta ylöspäin en viittaa. No niin, Monsu, selvästi oikein täyspot. Joo. I'm going on a trip to the mountains. A new adventure. Ai niin, muuten tuon oman. No. There's someone. Pieni hetki. Mä siis vaan suljin tuon striimin tuolla taustalla. On the platform. Oh, I can already see the station. We're nearly there. Mä voisin... Joo, se on tällaisen tempun vielä, niin sitten voidaan pelata. How to play? Haluanko mä tutoriaalin vetää siitä, että miten pelataan? Miten pelataan point and clicki? En mä mitään. En mä ennenkään mitään tutoriaaleja tarvin. Terve vaan kaikille. On luppakorvasta peli. On ainakin 3. On kajakkipeli ja sitten on joku ajopeli tämän lisäksi vielä. Hello, Uncle Henry. Hello, Teddy. I'm glad you came. No, suomi ääni kyllä laittaa alaspäin. Oh, lavender landshaft. I need a few more tubes of paint for the plein air. Teddy, why don't you walk home alone? It's a small town. 12 Large Street. Miksi setä on koira? Se setä, niin kai se on sitten joku... Tai sanotaan, että jos täti olisi niin kuin biologista sukua luppakorvalle, niin kai siinä on vaan alle mennyt sitten koiran kanssa naimisiin tai jotakin. En mä tiedä, miten niin kuin genetiikat toimii luppakorvan maailmassa. You can find a lot of interesting things at the station. Tickets, bottle tops. Tää pitäisi jonkun selvittää. Okay. Sinne ei voi mennä. Eikä sinä auta sen, kun mennään eteenpäin. En oo tosiaan pelannut tätä, mutta kun vähän testannut, että toimi. How do you like the mountains, Daddy? I only just got here, Mark. Nyt siihen se onkin jäänyt. Se on mitään muuta sanottu. Do you want a biscuit, Daddy? Ei. No, thank you. Annetaan karttakin. Siis tuonne varmaan pitää mennä, joo. Mitä et luppakorvasta tiennytkään? Niinpä. Niin meikin tänne. Mitäs peli siihen se on? This is a cable car station. The carriages take tourists high into the mountains. Ei, älä. Olo cool. Niin ja tosiaan, periaatteessa joku voisi sanoa, itse asiassa mitä et luppakorvasta tiennytkään. Niin mä en tiennyt sitä, että tästä olisi vissiin, niin jotenkin sarjakuviakin olemassa Puolassa. Mutta koska kukaan niistä varmaan ikinä tiennytkään, niin ei tarvi hirveästi miettiä, että onko tää TV-sarjaan perustuva vai ei. Sitä paitsi Steamin pelikuvauksessa sanottiin, että based on Polish animation tai jotakin tollaista.
Mä luotan Gabeniin, että se on kirjoittu oikein. Onks tää meidän nipsuset? 100 brown hedgehogs. The key which was hanging on the peg is gone. And what did it open? The basement. There's a camera for you there. Will I be taking photos? Yes. Make sure you take Eikö nukkumatti ollut mitä saksalainen? Jos mä oikein muistan. No se on itäblokkia niin joka tapauksessa, mutta... And what is that? A plein air is a place like an atelier, but in the open air. But where will this plein air be? Take the tourist route towards the forest. The way is marked with white and green signs. You'll go past a smallest rock with symbols carved. Aha, FPS toimii vähän miten sattuu. Mä huomasin juuri. I'll be waiting for you there. Niinku striimissä. Mä en tiedä mikä tää taas on. I'll start with finding the lost key. Mulla itellä peli pyörii hyvin, mutta... No jos ei se nyt liikaa. Liikaa pätkä se heti on jo. Se on se avain. Sehän vaan lisää kuolleita, joo. Pitää katsoa, että mikähän siinä sit on. No. Mut siis ei tosiaan freimejä pudota tai mitään, ja mulla peli itelläni toimii. OPS vaan joistakin syystä päättänyt, että tätä peliä nyt kaapataan niinku alemmalla FPS:llä. Kiva. No, mennään nyt tällä. Onneksi tätä on vaan tunti. Ai että. Ei tolla se ava. No. Hello, little bee. In the night, a big bear from the forest keeps sneaking into our hive, treading on the flowers in the garden. We can share our honey with him. Ei lapset tiedä paremmasta. Niinpä, ei nyt tätä itse pelaa, näin ei tiedä, että tää oikeesti pyörii 120 fps. Itse asiassa, saikohan sitä? Mä koitan jotakin säätää, mutta jos ei se toimi, niin sitten se ei toimi. Ei se auta mitään. Haista vittu sit. Mä koitin Opsin prioriteettia nosta. Uncle asked me to take the camera on the trip. Hello, bear. Okay. What? Where? A little bear. En mä tiedä, halusinko suomenkielistä duppia, kun ei ole se... Were you thinking about? Ei oo se alkuperäinen ääninäyttelijä enää hengissä, niin se on siis sama asia. Oliko se nyt Heikki... Mä todennäköisesti sanon sen nimen väärin, mutta mä että niin. Se ääninäytteli. Tai näytteli.
Mutta jos joku osaa sanoa, että minkä takia peli pyörii normaalisti tuota opsikaappaa sellaisella niinku 20 fps, niin voi kertoa. En mä nyt jaksa siihen alkaa takertumaan, kun tää peli kuitenkin toimii. Kyllä se nyt pyörii ihan tarpeeksi. No. Ai mä oon muuten jumissa. Jos pitäisi tutoriaali katto. The next train leaves. I need to check in the schedule. Magpie, have you found a key? This must be the lost key to my uncle's basement. I have it in my nest. We'll come to the garden and I'll give it back. Helpoimmat puslet ikin. Mennään vaan juttelemaan toiselle. No mä hyväksyn tuon FPS, mikä on streamissä, kun se pienimmilläänkin se menee, pysyy siinä 20 paikkeilla. Niin, paikkeilla. Ettei nyt ihan justiinsa, mutta itse asiassa toinen peli, joka tätä on tehnyt, on tuo Shadow Warrior. Ehkä tää on joku point and clickien Shadow Warrior sitten. Koska mikään muu peli ei harrasta samaa. Näin niinku tässä mittaluokassa. Koska yleensä sitten on, että pelikin pätkii. Jos streamin FPS tippuu, niin sitten tippuu myös itse pelissä. Niin kuin mulla kävi Ressa Nelosen kanssa, se PC-versi. Mutta tää on vaan tällainen, että fuck it. ei pyöritä. Ei pyöritä sitä tallennetta. Niin mikäs täältä piti olla? Se on ominaisuus, joo. Oh, there's a camera on the table. Ota se. A camera. Camera kit. I love taking photos. Mitäs sillä Battlepixelillä se? Uijum. En tiedä mikä peli se on, mutta täytyy olla hyvä. Ei täällä on muut. Properly ready for the trip. Oho. Indicate 5 objects which I should take with me to the mountains. Kukkarukku on hyvä. Ai, se voi oikeasti valita. Eikö jää reppua sellainen, että se on. Mitähän mä tarvittisin? No, släpärit nyt ainakin. Viinapulloi. Intiaanipäähinei. Viu, ei mä tuota. Ne on itseasiassa gramofonia hyvä, joo. Vai pitäisikö, onko se rumma, pitäisikö sanottaa alkuperäis-amerikkalaishattu? Montako mulla nyt on? 4. Kyllä mä sen kellonkin haluu. Älä oo tollan. Try again. Släpäri nyt on ainakin tarvo. Onks tää sukkakin jossakin? Mä en ite. On siinä, jos hei, jos ei jotakin näistä niinku tarvi mukaan.
Tämähän on oikeasti haastava peli. Onks tää sellainen, että mulla on eri ajatukset pelin kehittäjille, että mitä tarvii? Onks tää suurennuslasi jossakin? Vittako? Ei näe. Siis en mä näe syytä, että minkä tekee sukkaa ei tarvittisi mukana. Pitäähän se nyt varajalkineet olla. Tai siis varasukat olla. Ja ritsaa hyvä, että sillä voi ampua vaikka vihaisia niinku morsoja ehkä hyökkä. No ei sitten ole tästä se rits. Yes, this is exactly what I'm going to put in my rucksack. Minkä takia kuppi on tärkeämpi kuin omen? Niin kuin tyhjä kuppi. Niin silitysrautakin on ihan hyvä, että saisi sukat silittää, jos tarvitsee. The bees are complaining that you tread on their flower beds. Se oli vissiin hehkulamppu. Se, mikä siellä ylähyllyllä oli, jos sillä meinasit. The bees are buzzing, defending their honey. They can sting. Tämä on arvittaa tuo kuulokkerin johtaja hinkkaa tuohon vetoketti. Takin vetoketti. Anyway, I have nothing to put it in. I have an idea. Why don't I bring a container? Ja Jadelia on voittanut kivaa. Onnittelut. Hikisti tuolle jotakin hunajaa tuon. Mä käyn ensin sisällä. No, tässä on fartti mennyt jo reilu. Maybe there's something else we can use. Meinaakko? Minä otan hiiliä mukaan. No ei sillä täällä sit mitään. En mä ainakaan tunnistanut mitään noista hunajaa purkiksi. No ei se mitään, toi striimi on hajonnut, mutta se on ihan normaali. Tää voiko sillä hajota, mikä on valmiiksi Niin. Mut joo, nyt mä tiedän kaksi peliä, jotka tekee tätä hommaa. Se on ihan hyvä. Pikselin metsästystä. Tuota. Hunajata. Onneksi mä oon seurannut tätä dialogia niin ahkerasti tässä, että tää tulee menemään tosi hyvin. Vastaa lammas. Mä oletan, että se on lammas. No ticket, no ride. Jee. Näin kyllä mä sen tiesin, että piti kokeilla.
Tämähän ei tulevaisuudessa ihmeessä. Ai tätä peliä. No ei, jos tällaista teikkää. Hetken, on pitäisi joku hunajapurkki löytyä. Maybe there's something else we can use. No, no. No, no. No siis, tuohan on ihan selvästi hunaja. Se on merkattukin sille. No niin, sillä on niinku potki. No jotenkin ämpäri ei olisi kelvannu siihen. Ei voi. Paras peli, mitä voi pelata, niin huonoilla yöunilla. Isä perhan. On. Siis eikä se nyt. Isä. Here you go. An ideal pot for honey. Thank you. Isä ei edes käytä housuja. Tai mitäkään vaatteet. Housut olis hyvä lähtökohtia. Siellä se vaan niinku nakuilee metsässä. I wonder what they mean. Tai jos tässä on sellainen, että se on niinku vähemmän kehittynyt sukupolvi vielä. Et se on sitä luppakorvan sukupolvi, mikä on tällainen, että käyttää vaatteitakin jopa. Enemmän antroutunut tämä sukupolvi. Edellinen on sellainen, että ne osaa niinku puhua kuten ihmiset, mutta ne ei vielä niin sivistyneet. Uutta lore, luppakaru. No se ei kyllä se ei olekaan sukua niinku biologisesti. Meneekö taas siihen, että kukaan ei oo paikalla? While in winter, everything is covered by a white and blue cover of snow. I look at it carefully, and tosi jollakin muulla oli kuulokke. Koska... mitä tuossa kävi? Niin se yhtäkkiä hetkellisesti kuuluu vaan tästä oikealta puolelta. Tuo on puhe. Warm, warm. On aika perversi kokemus. Mitä mun piti tehdä? Let's check if you're observant. Careful observation is essential for art. Kaikki katos striimistä kuolleen. Häkeässä indicate them on the photo on the right. Toi on ainakin eri lailla. Tuo naama.
Ja siihen sitten jää. Only two differences more. Only one difference more. That's what I call being observant. Tuo oli mun suosikkijuttu aina tuossa Seiska-lehdessä. Oikein rikospähkin oli vielä parempi, mutta se 7 eroavaisuutta. Have a look around the meadow. Uh-huh. What counts in art is the feel for shape and color. I've prepared 5 enjoyable tasks for you. Menoakka. Mitä mun pitää tehdä? Use the blue arrows to change the position of the colors to color the carrot orange. Guess which 2 colors need to be mixed. Minä muistain. Good. Now color the frog green. Tää menee jossain kohtaa liian hankalaksi. Oliko se jo? That's right. Color the pig pink. Pinkiksi. And now, let's color the crocus purple. Punainen ja punainen on punainen. See, with just a few basic colors, I can paint in a lot of colors. No niin, sympiä, että se oli paikalla. Onnittelut. Sait avain. Ah, tää on kaikki tehdä. Rose, according to shades, from red to green. Red to green. Hetkinen. Liian hankala pusle mulle. Put the leaves in rows according to shades from red to green. No mitä hitto. Put the leaves in rows according to shades. No siis eikä tuo enemmän punainen, mutta tuo toinen ei. Well, well, well. Very pretty color. Tai miten se joku väärin äsken? Look at the picture and indicate the green mark if it is true, or the red one if it isn't. White. Cup. Correct answer. Blue. Paintbrush. That's right. Green. Pencil. Good. Blue. Paintbrush. Joo. That's right. Red. Banana. That's right. Kyllä mä tuun jonkun näistä kusemaan vielä. Fruit. No toi nyt on niinku. That's right. Blue. Paintbrush. Good. Mitäs kurkku onkin herelmä? Fruit? Fantastic concentration and reflexes. Ho ho ho. Ultrainstinktillä verän tämän, että käsi vaan liikkuu itseksi. Have a look at the little cow. Find an indicator. Toi kuulosti aika väärältä. A cat. Find an indicator. And the other Kalttu. Fish? And the other fish? No, no, no. Indicate a dog. On otterfish ja on sitten on otterfish. Tää on. And where is a bird? Birdy, birdy, birdy. You have a fantastic imagination. Tiger, tiger, birdy, bird. Indicate and drag the matching shapes onto the picture. Only 3 shapes fit. Hey. Mo
Mulla on vähän liian 200. Ai, hiiri päättää taas temppuun. 200 IQ täällä on nyt käytössä. Mikä tää pusle on? Eikö tuohon asemme? Hei, siinä on muuten se dinosaurusmaratone. Tää on se mun peli sitten ihan tän jutun takia. Joo, tässä FPS on vissiin parempi näissä pusleissa. Jostain syystä. Siis mulla itellä tää pyörii ihan niinku, ei mitään ongelmia. Että mä en edes huomaisin, että se FPS on jotenkin häikkäällä. Mä katsoisin tuota opsia, että hei. Siellähän on. That's it. Everything can be drawn on the basis of simple shapes. Ja miten mikä olisi se perus? Mikä tää pitäisi olla? Olisi 60. Tai jotakin. Ai niin joo. Mä en muista sanoa, kun mä näistä tämän Steam-ilmoitukset tosiaan tulle. Mä pahoittelen, jos siellä näkyy jotakin hyvin epämääräistä. En ota vastuuta. Try to take a photo of them. Jos jossakin kohtaa tulee joku, että he on vitun perkele pelaa nyt peliä Dota 2. Pistetään se Steamin syyksi, että tulee nämä ilmoitukset läpi. No niin. Galloping groundhogs. Beautiful photos. The secret of art is light. Can I take a photo of something else? Say yes, of course. Nice, yep. I wanted to paint a picture of the bear who I often see near the house, but he's a bit wild and he always disappears among the trees. Maybe you can convince him to have a photo taken. I'll try. I can ask. Eikö kuuntelkin taas? No. No, kai se jollekin. Jollekin menee puhua. Puhutaan kaikille. Did you know anything about the markings carved on the rock? It's a mystery. I tried to solve it, but I couldn't. I'm going to take a photo. Niin se on muuten totta tuo, mikä sanoo, että se on lapsille ihan hyvä ideologia tuossa. Opettelet piirtämään Nalle Luppakorvan kanssa. Isä, mitä sä täällä teet? Herran Jumala, laita niitä paatteita yli. Tässä on omaakin. Ei julota, mitä minä katselen. Luppakorvo. No. Ja sen nudistiis. Totta muuta. Meillä on kasseja vaan raapiin keskellä pihaan. Well done, Teddy Floppy Ear. For the painting, I need photographs of animals living in the mountains and mountain plants. Please take photos of four animals and four plants which you come by while walking along the mountain route. On paras point and click ikin. Hooray! Time for edes lärryt ei pärjää täällä. Adventure calls.
No, sitä ei kukaan tiedä, että millä lailla se on sitä tai en. Me ollaan täällä teorisoitu, että se on niinku setä niinku ton. Tai siis, että niinku joku luppakorvan täti on mennyt naimisiin tuon Nipsun kanssa ja se on sitä niinku kautta sitten se, että. Uutta lore, ai että toi näyttää hyvältä. Silloin niille menemme. Ah, tuonne ei voi mennä. Okei. Joo, mitä? No huomenta. Tervetuloa. En mä siis tiedä, onko se totta, mutta kuhan ne on kehitetty. Mikä sä oot? I'm walking in the mountains, taking photos of nature. And can you paint? A little. My uncle is a painter. Hey, onko tämä tiikeri tai? Pretty picture, I'll tell you an interesting story. Tiikeri lampaiden vahtimaan. No en mä tiedä, ei siis loppujen lopuksi. Ihmisetkin syö lampaiten. Ilves. No se ehkä sopisi paremmin tää. This flower is called a Caroline Thistle. The second flower is photographed. Tämä kasvi on. No, lampaiden äänenäyttely on parasta ikin. Tulee vielä vaan Diablo 2 ja ne lehmät. Muu muu. Eikö sulla sitä kuvaa noista? Mutta oli ihan yksi tyhmä juttu mieleen. Tuota noin. Pikselin metsästys. Niin kuin mä olisin nähnyt, se olisi siinä kohtaa ollut erilainen. Se on hyvä katsoa varmaan striimissä tuo, kun se vaan teleporttailee tuo hiiri, mutta. Ah, Pokemon. Ma, I hope that you cross the bridge so we don't get any sweets. Ma. What a shame. Eikö se ole se peikko, joka siellä sillalla? Viskaat sen vaan jokeen siitä. Tuohan. Ja lisää Global Offensivea pelataan on hyvin. Featuring CSN pelaa. Softlockissa peli, kun ei pääse. Hei, Ilves, käy. Ammu, se olis kyllä hyvä. Kaivaa saa jatimatikin tuolta selkärepusta. Kuole senkin. Ja nyt. Kuole.
vuohi. Ai vittia. Tapoinen vuohi. Mikä sää on? No päiväni ei oo ritsa, kun se ei ollu... Se ei ollu mukaan asiallinen retkivaruste. Let's clean the trail of rubbish. Mikä murmia toi nyt oikein on? En mä koskaan lajittele roskaa. Mikä sukka menee? No helvetin hyvä kysymys muuta. Ai ei vaan. No, älä tee nyt tätä mulle. Onko se sitten biojäte? Sukka menee jalkaan, se on kyllä totta. No mikä se kenkäkin menee jalkaan? Ai, tuolla on tollanen... Mä siis luulin, että toi laatikkokin oli roska. Onks tuo joki? Onks sä muovi? Oot. Niinku tuonne ja toi on metalmäni. Ai se on 20 vaille jo. Tai vartin päästä lopetella. Rubbish! Pose. Kun on Jojo pose, tulee kohta siellä. Ja siis tuo valokuvan ottaminen kestää oikeesti. 2 vuotta. No siis tää on yllättävän... Tää on yllättävän deep peli, jos niin tällaista voi sanoa. The red route will take me to the cable car station. Mä väittäisin, että se on 20 punaista reittiä, mutta... Mä harmittaa se FPS ei toimi tässä oikein, mutta se ei vaan niinku... Sen kanssa kun tappelee, se 20 minuuttia tästä antaa olla vaan. Joskus pitää uhrauksia tehdä. Hello? Hello? Oh my, that's a long wait! Jep, se on sellainen, että ei se niin paha oi. Ja parempi. Show must go on. Ei tiedä tappelemaan. Pitääkö sanoa, että frameja ei oo tippunut yhtään. Koputtaa puuta vielä, niin... Mut jos joku tietää, että mistä voi johtua se, että pelin kaappaus ei toimi, mutta peli itsessään toimii ihan niinku ei mitään, niin saa kertoa joko täällä tai sitten jälkikäteen vaikka Discordissa. Koska mä haluan tietää. Mulla on tämä sama ongelma nimittäin yhden toisenkin pelin kanssa. Siis, kun ei oo kaapparia, että tää on vaan niinku... Tää on Steamista. Steamista Opsilla suoraan. Jaha, Elkoras repetti. Tää tulee suoraan koneelta. Ja CPUn käyttökään ei oo mitään normaalista poikkeaa.
Pitää muuten se joskus. Se tosiaan joskus testat. En mä nyt siihen rupea enää vaihtamaan. Mut. Pitää ensi kerralla sekoittaa, joo. En oo muuten sitä varmaan sen Shadow Warriorin kanssa testan. Erittäin hyvin sanottu siellä takan. Äänipäätä feksaa. Se kyllä sellaiset, että se kerran pelasi. Se piti olla yhteen kertaan jäädä, mutta... oli niin laadukkaita pelejä sitten yhtenä päivänä, että tulta sitten pelataan lisää. Niin mä suun kyllä saada kaapeliauton. Vuohi. Nyt sä lennät joke. Mut joo, pitääpä toi testata ens kerralla, kun tätä taas sitten Shadow Warrioria pelaa. Nyt ei vittu pitäis alkaa sitä kuvaaraa ja me pelaan ikkunassa tätä. Niin pitäis alkaa sitä kuvaaraa jaamaan kaikkea muuta. Jakse. The third flower is photograph. Yeah. Tosta on mieltä sitten, kun olisi tämä. Mun mitä taikurihattu itellä, niin sitähän olisi voinut pelata. Tai siis onhan se kotona, mutta se on sellainen peli, mikä toimii jollekin Windows 95:llä. En ala kyllä kikkailemaan kympillä. Ei! Hei, onks sulla laseja antaa? The cable car is still out of order. No, no. Ollaanko tässä nyt viimeiset 10 minuuttia sitten jumissa? Tässä ei kyllä yhtäkään luppakorvasta tuttua hahmoa. Have you got my glasses? Not yet, but I think that Mrs. Marmot will know something. Mrs. Marmot. Onko sä Mrs. Marmot? Oh my, that's a long wait. No. Onko se sitten se... Ei, no kun niin. Ai nyt se on Maja. Muistatko se, että se laji on joka kerta eri. Se on niinku majava ja tämän murmeli. Seuraava kerralla se on sellainen kuin muu. Among the things which we tidied up, there were some glasses. The eagle lost them. Here they are. Poimin. Vai pitäisin olla kohdalla? The glasses. They're what the eagle lost. Pitäisikö luppakorvakista vaan niin pään yläpuolella se tavaraa, kun se on sen poimin? Niinku Link. Tiriiriiri. Teikö taitaa olla Antiltonin ja Shadow Warriorin risteytys tämä peli. Have you got my glasses?
here are your glasses. Thank you very much. What a good teddy you are. Oh, I can see that you've got a camera. Can you take a photo of me? But of course. Aika hyvin tähän on kyllä saanut ajan kulumaan tähän peleen. Luulet, että tää on niinku... Mä oon reilisesti sanonut, että mulla odotuksella oli sellainen, että se menee niinku... Kuolen tylsyyteen ensimmäisen fartin aikan. No, että kursonauta toi. Siitä joku ottaa itellä malli. Mutta tää on yllättävän viihdyttävä tämän peli kuitenkin. Ottaa huomioon, että mitä tää on. Mä haluun mennä kaapeliautoon. Here's a special ticket for 2 free rides. No niin. Thank you. I'll be happy to use it. Ai että, tossa toi näyttää. Kun on stop motion animaatiot, kyllä. Tuolla Opsin puolella. Ja se romahtaminen olisi hyvä. Survive the wreckage olisi se, että tulisi sellainen seuraava tehtävä. No. Perhana, se kello on ton verran. Kas siellä alkaa seuraavan? Juuri nyt en muista. Oliko... Olipa jopa Etti. Näin niinku... Äkkinäinen veikkaus. Ei me... Sonic Boy, se joo. Muistin väärin siis. Joo, ei sillä... Mietin vaan. Mä lopettelen tossa. 5-7. Novi on vähän aikaisemmin. Pitääkö se isäukkoa mennä vielä moikkaa? Ei se täällä. Torava on tollaan, että sieltä tulla kuvatuksi. Aha. Pitääks noin yllättää, no? Tai siis se putos sinne joke. Sekin voi olla mahdollisuus. Tiedä, onko tässä hirveästi mitään enää. Mä käyn katsoa vielä syyden tien haara. Siis no, lampat kuulostaa ihan siltä Diablo 2 lehmiltä. Samanlaista sillä, että voi olla joku ihminen siinä hääninä, että joku on vaan niinku koittanut matkia, miten eläin ääntelee. Ja vielä mahdollisimman laiskasti.
No joo, olisikohan aika lopetuspuheet ja tollaiset. Se olisi hyvä, että Sasunikin voisikin alkaa olla valmiina. Tosiaan, ei kai siinä. Mä ehkä voisin tätä nyt läpällä oikeastaan, koittaa palata omalla kanavalla loppuun. Jossain kohtaa, ensi viikolla. Ja sen lisäksi sitten sitä Path of Exilea pelailla varmaan ja en mä tiedä, pitäis keksiä joku peli, joku mitä oikeesti haluais. Toki sieltä Terraria on tulossa jossakin kohtaa. Mut se on varmaan, se voi olla niin, että sen mä pelaan Lontooksi, koska ne kaverit, mitä siihen olisi tulossa mukaan, on just kansainvälistä porukkaa. Ei oikein Suomella pärjää siinä. Ei jaksa alkaa opettamaan. Mut joo, ei kai siinä, että kiitokset vaan kaikille, jotka on ollut tässä ja pysykää kanavalla, koska täällä on hyvää settiä vielä tulossa yli reilusti liive vuorokauden vielä. 36 tuntia melkein tässä kohta. Niin ihan, mutta sitä luokkaa. Mut ei siinä jo. Mä lopetan ja annan Sonic Moiselle vuoroi. Siellä on seuraavaksi kippoa tulossa. Liekehtivää sellaista. Se on omasta puolesta kiitos ja hei.